Nyt kannattaa tsekkailla postia, jos haluaa Linnan juhliin. Kutsut on nimittäin lähetetty ja ne saapuu pelille ihan tässä näinä päivinä, ellei jo oo. Sauli Niinistö ja Jenni Hauki hostaa tänä vuonna viimeistä kertaa itsenäisyyspäivän vastaanottoa presidentin linnassa. Ne on kutsunut Linnanjuhli about 1700 eri tavoin ansioitunutta suomalaista ihmistä, ja niistä suuri osa pääsee Linnanjuhliin nyt ekaa kertaa. Erityishuomiossa on kuulemma sellaiset teot, joilla on tuettu lapsia ja nuoria. Näiden juhlien teema on Ajat vaihtuvat, ja ensi vuonnahan meillä vaihtuu myös presidentti, kun uudet vaalit.